päivää, lauantai-aamua. Hieman sateissa, vai ei sateissa, mutta kosteissa merkeissä lähdetään tätä päivää viettämään. Yöllä on satanut oikein kunnolla ja itekin tässä seisoo, kun tuo penkki on vähän kosteita, jos perse heti märkä. Tosiaan nyt oli ajatus lähteä Oranssi 3 sweeperiksi ja iltapäivä on sitten sitä muuta oheisohjelmaa taas tuossa Himos-areenalla. Niin mennään kattoo mitä tää päivä tuo tullessaan. Nyt on reitit selvästi tietenkin tullut vaikeammaksi, kun täällä on vettä. Niin pitää ottaa aika paljon varovaisesti kaikki heinikkopaikat ja muut, ne on liukkaita. Niin lähdetään katsomaan mikä päivä tuo tullessa. Samaan paikkaan. Tää on nyt hyvä reitti siinä mielessä, että tää on 85 kilometriä pitkä. Soraa on semmonen 70%. Tää on todella paljon pikkoteitä ja polkuja. Kun huomaatte semmoista liukasta, niin vauhtia alas ja pyörä pidetään pystyssä. Ja jos tulee mutkakin, niin se vaan pitää sitten niinku silleen vääräoppisesti, ei kallistamalla, vaan siinä kohtaa niin käytetään niinku ohjataan eturengas. Kaikki mitä olet tähän asti oppineet, niin unohtakaa. Joo. Merkataanko jotakin riskipaikkoja sitten kun jos tullaan sellaiseen? Niin... No oikeastaan sellaiset vaikeimmat paikat, niin mä jään nyt sellaiseen kohtaan, missä nyt voi tulla jotain ongelmaa, niin mä jään sen jälkeen siihen venttaamaan, että saa sen porukan siihen kasaan. Ja nyt sitten, että jos joku kaatuu, niin ei toimita silleen normaalilla suomalaisella mentaliteetillä, että pitää ottaa kuvia sinne Facebookiin, vaan mennään reippaasti auttamaan kaveria yhdessä. Jees. Ja tosiaan ollaan tuolla varovaisia, siellä voi olla kaikenlaista ja... No niin, sitä päästiin tänne metsään ja täytyy sanoa kyllä, että ei ole päivät veljeksiä keskenään, että eilen oli se tosiaan plus 22, 23. Ihan tosi lämmin päivä ja nyt plus 12. Onneksi pistin tässä muuten takin päälle, alkaa olla aika viileitä. Tää on vähän taakse. Let's take little bit back first. Okay, now try again. Yep. Yep.
Sinne sitten tommonen pieni pehmeä mäki, sehän on ihan mukava. Oi oi. Sehän meni. Hiimoksen rinteillä ärjyy moottorien laulu. Ystävät yhteen käy seikkailun aika on tullut. Maisemat Järvi-Suomen meille tietavaa. Rohkeus ja Tuossa oli vähän pehmeitä hiekkaa ja patikkoa, niin siinä mielessä tää on niinku semmonen, että jos tää tuntuu helpolta, niin sitten on hyvä mennä sinne punaisille. Ei sitä punaisilla sitä pehmeitä hiekkaa kaikilla reiteillä edes oo kovin paljon. Ja jos on, niin se on helppo kiertää yleensä. vihreä ja sininen matka rauhassa kulkee. Oranssi haastaa, punainen koettelee. Musta ja sysi musta voiman mitata saa. Kalliot ja suot meille hymyn huulille antaa. Moto Adventure Days. Yhdessä mennään reittien On se mukava. Se mukava, kun on lätäköitä. Kypärät päästä otetaan. Katseet kohtaa voittajina ollaan perillä ja kypäräkaljat ilmaan nostetaan. Moto Adventure Days. Me palataan taas, kun meidät kutsut mukaan seikkailuun. Kyllä se tosi miehet vetää kyllä noilla isolla pyörillä, niin se hienosti menee. Ei varmaan itse osais kyllä. Helppo se on tämmöisellä kevyellä pyörällä täältä takana neppaa. Aha. Vastaan tulevaa liikennettä. Ja tässä nähdään syy, miksi kannattaa pysyä aina oikealla kaistalla. Tai edes tuossa keskellä. Auton kanssa se ei hirveästi auta, mutta näin niin, jos täällä sattuu joku muu motoristi tulee vastaan, niin siinä se auttaa, että on omalla puolella tässä uraa. Ja toki tuossa keskellä voisi ajaa ihan sen takia vaan, että tämä tie pysyisi paremmassa kunnossa.
Sama kohta, itse tein tän saman virheen eilen. Mä menin tonne suoraan, piti tehdä uukkari tossa noin. Hienot on noi oranssit navat pyörissä. Loistaa tuolta hienosti. Oikein mukava pätkä tämäkin, kun on vähän töyssyä ja juurta tossa noin ja noita lammikoita. Maistuu, maistuu, maistuu. Tämmöstä sitä just parhaiten oppii sit, jos ei ole hirveästi ajanut näitä. Niin tää on just semmoista sopivaa, että tää on kova pohja, niin tässä on mukava ja turvallinen sinänsä ajaa. Mutta jousituksenkin pääsee vähän koittaa, että oikeesti toimii. Et jos tuolla ihan tavallisella soratiellä ajelee, niin sehän on ihan sama melkein millaisella jousituksella siellä menee. Jos on tasaisesti ja hyvin hoidettu tie, niin ei siinä. Tässä se alkaa sitten vähän, kun on noita kantoja ja juuria ja muuta tossa noin, niin se oikeesti, jos on iskarit ihan huonosti säädetty tai jotain muuta, niin se alkaa tuntua, että alkaa tulla käsille. Tai alkaa pohjaamaan iskari tai jotain muuta, niin se on ihan hyvä. Sitäkin vähän tunnustella. Siirtymän jälkeen päästiin taas tälle mukavammille sorapätkille. Sataa vettäkin tuossa Jämsänkoskella. Mun mielestä se on Jämsänkoski. Joku semmoinen taajama-alue, minkä läpi ajettiin. Niin siinä oli siinä meni aika sitten sataa vettä ihan kunnolla. Tie oli kuiva, mutta kuitenkin ite kastui. No onneksi nyt taas selkeästi. Tuonne pieni sade ei mitään haittaa. Housut vähän kastuu, mutta nekin kuivuu hyvin nopeasti tosta. Jaha, sitten päästään pienelle polulle. Se on liukas. Tää on, oliko se jo hidas vauhti, niin ei satu pahasti. Hieno pätkä.
Vähän katso tuosta, sillä on nurmikko aika liukas tossa. Aiko harmillisesti ei ollut kamera tuossa päällä, oli kaksi semmoista hyvää kohtaamista pyöräilijäkoiran kanssa ja kehu, että kuinka hyvin on otettu heidät huomioon ja väistettiin ja muuta. Ja sitten oli tuossa muutama mökkiläinen innokkaasti heiluttelemassa. Aina tulee hyvä mieli, kun saa semmosia positiivisia signaaleja vajeelle. Meillä on tosiaan vauhdit kuitenkin tässä melko maltilliset, että tässä ehtii tosiaan heilutella ja kattelee vähän maisemia ja muuta. Niin ei ole tosiaan mikään kilpailut, vaan enemmän tämmöistä koulutuspainotteista, että porukka uskaltaa haastaa itteensä, jos tulee semmoinen tiukka paikka. Niin, sitten päästiin tähän viimeiselle. Oho. Se viimeiselle teknisemmälle. Sitten toki on tuo rinteenlasku tuolla ihan viimeisenä. No. Se on paha, kun kerran pysähdyt. Näissä ei pitäisi koskaan päästään vauhdin laskemaan, vaan pitäisi mennä tasaisella vauhdilla. Sitten se menee ihan mukavasti, mutta sitten jos pysäyt tommoseen kivijuttuun, niin sitten siinä menee aikansa. Vassa. Täällä on joku odotus. Ai, siellä on heinäs kaatua, mutta siis se pysyy. Oho, siinä se kyllä vetää tuossa ihan sivuluisulle itsellekin. On se liukkaaksi mennyt. Ja toki tästä on porukka sitä. Oho. Pyörä pystyy ja menoksi taas. Ai. Ah! I'm really sorry. Liukkaus tekee tepposet. Se on kyllä tässä haastava. Ja sitten, en nyt hoksannut katsoa mikä renkaat tuossa pyörässä on alla, mutta
Jotkuthan on mudalla vielä liukkaampia kuin toiset. Ja se on niin liukas toi muta nyt, että ja tässä kohtaa alkoi muistikortti piiputtamaan, eli jäi tuo loppuhimoksen rinteen alaslasku kuvaamatta, mutta ei siinä mitään. Oranssi 3 oli kyllä erittäin hieno. Iltapäivällä tei koeajoja, otetaan siitä erillinen video. Kiitos kun katsoitte tän. Palataan seuraavalla videolla. Se on morjens. Moottori herää, sydän lyö, polkea hiekkatien seikkailu kutsuu KTM. 690 RJ, alamaa värisee, kesä tai talvi, mitä väliä?